bullshit. Hello, handsome. Are your parents? Hello, handsome. Need help finding your parents? Menikö mun kouhii siitä? Kävelis mun vittu sinne. Ei. Juu, sieltä tuli sellaiset poket tuli sieltä, niin tuli sellainen bänni. Sekin meni vituiksi. Minkäkään helvettiin se yksetä katos täältä. Joo, ilmeisesti Eminemin Shake That musiikkivideo oli liian pornoa. Se ei oikein silleen toiminut. Väärä suunta. Ja nyt toi kaveri tuli takaisin tuohon. Ei. Missä helvetissä se hana oli täällä? Juu. Okei, mä oon ilmeisesti siis näkymätön. Aijaa, toi ei siis toimi tolleen. Mihin vittu se vartija menee? Okei, there's the guard. Juu. Mm.
Where are your parents, son? Pekkade, thank you for joining the human centipede. Se ei jostain syystä vieläkään huuda. Varmaan jossain vaiheessa täytyy katsoa, pelata aika pitkään varmaan tätä. Voidaan seurata tuota vartijaa, että mihin se on oikein menossa. Modify, conductive, okei. Okay. Meillä ne kärryt täällä jossain. Okei, katsotaan kohta. No, täti. Ja sit se jatkaa matkaa. Ai sitten. Ainakin meillä on ne avaimet sinne nunna huoneeseen. Voidaan käydä morjestaa sitä. Vihu. What? My character just got a level up. What? What? Explain how these events would unfold and bring rapture. The horned one would inherit the earth of one of his sons. What it all meant was still unclear.
No voi vihu. Mä nyt sähläsin ton kanssa. Finding your parents? Oliko meillä tossa nappeja tossa? Mäkin oon vähän miettinyt, mut ilmeisesti se on taas vähän niinku toi homma. Ooh.